Kun mä aloitin tuossa 30 vuotta sitten pelaamisen, niin se tapahtui tämmöisellä rouskulla. Commodore 64 kannettava, erittäin harvinainen malli, edelleen peli kunnossa. Tätä on edelleen ihan hauska pelata silloin tällöin International Karate ja muita klassikoita, Giana Sistersiä ja sun muita, mutta täytyy sanoa, että pelaaminen on hieman muuttunut noista päivistä. Tässä on nyt 30 vuoden aikana ehtinyt väistelemään vaaroja kaiken maailman tasohyppelypeleissä, tuhoamaan lukemattoman määrän pahiksia erilaisissa räiskintäpeleissä ja heittämään palloa koriin ja lyömään lätkää maaliin erilaisissa urheilupeleissä. Pelaaminen on kuitenkin 30 vuodessa muuttunut ja ehkä uusin tuuli on tämä VR-pelaaminen, mikä on viime vuosina saanut jonkun verran jo tuulta alleen ja ensimmäisiä tämmöisiä massoille suunnattuja VR-pelikonsoleita alkaa olemaan olemassa. Pleikkarin settiin kuuluu VR-lasit, kamera, mittava määrä johtoa ja sitten noita VR-pelejä pelataan joko ihan tavallisella ohjaimilla, pleikkarin omilla Move-ohjaimilla tai sitten pyssyohjaimilla, jotka sopii tämmöisiin first person shooter räiskintäpeleihin. Ensimmäisellä kerralla tuo immersio eli peliuppoutuminen on kaikista suurinta, mutta pikkuhiljaa se VR:n illuusio hiipuu, kun laitteisiin alkaa tottumaan. Pelejähän alkaa olla jo tosiaan tälle pleikkarinkin setille aika paljon. Löytyy räiskintää, löytyy lapsille sopivia pelejä, erilaisia pulmapelejä ja urheilupelejä. Hieman eri tavalla kaikki soveltaa tuota VR-mahdollisuuksia. Interesting this place is. No one will ever know. Maybe Earth isn't home anymore. French Tony's dead. I had to let him go. Ehkä itselle ongelmallisinta tässä VR-pelaamisen omaksumisessa on ollut se tietty yksinäisyys, mikä tuohon pelaamiseen liittyy. Lasit päähän ja vielä kuulokkeet, jotka tuo hirveän merkittävän lisän siihen peliin uppoutumiseen, niin siellä sitä ollaan sitten yksin. Jos virtuaalitodellisuus on parempi kuin tämä meidän nykyinen, niin mikä ettei. Antaa mennä vaan. Warrior! Some sort of fucking magician! I tell you what. I got a little magic trick of my own I'd like to show you.